Okei. No niin, joo, mä Tässä on Sipas. Hän on erittäin hienotunteinen ja elefantti ja hyvin persoonallinen narttu, joka on todella siis yhteistyöhaluinen ja ei vedä juuri ollenkaan, no, eikä provosoidu toisista koirista. Meillä oli ihan hirveän hauskaa. Avoin koira ilmeisesti, joo, sellainen ilomieli. Joo, hän on tosi pitkään ollut meidän sivuilla ja tosiaan niin kuin, ei ole mun mielestä saanut yhtään hakemuksia. Sitä on kyllä vaikea uskoa, koska tällä koiralla olisi varmasti potentiaalia, että niin, oppi jo yhden tempun tuossa puolen tosi aikana. Ihan tosi! Teitte temppuja! Joo, onnistu semmoinen hauskuutta ja, ja itomera. Hurmaavan näköinen kaikki, ja häntä heiluu. On. Todella yhteistyöhaluinen ja kiva koira. Näin. Kyllä olisi ihan kotia vaille valmis. Ai, no niin, aina heti jo kotiin. No niin, nyt pääset lepäämään. Kyllä se oikea koti vielä sieltä. No niin, löytyy. No niin.